hyvää päivää. Hyvää päivää sitten. Tässä ajattelin nyt sitten taas kokeilla tätä Microsoft Windows 98. Nyt meillä on tosi paljon taas sitä ramia, mutta käynnistä uudelleen. Sitä me nyt painetaan tässä ja tosiaankin voitais käydä katsoa toi tämä näin tämä USB-tikku. Toimisikohan tääkin valo? No toimii ihan nätisti, mut tää ei paljon tuota tää tausta. Nyt mä oon vähän sitä tänne päin laittanut, että se näkyy vähän laajasti, mutta F8 ja sitä pitää painaa kunnolla. No hyvä. USB Disk Pro ja sieltä sitten otetaan Finish Keyboard. Otetaan Finish. Tää vaan vilkuttaa jostain syystä, mutta tarvittais Control Alt Deliä voi painaa vaikka, no itse asiassa nytkin se sekos. Painetaan vaan ihmees sitä ja taas otetaan toi F8 käy tosta. Se kyllä jotain vaikutti se single stepping juttu, että nyt se toimii. Sinne kirjoitetaan nyt set up. Sieltä se lähtee. Täällä oli paljon niitä kaikkia virheitä. Se oli, joo. Fix it. Skip. Fix it. Tää on muuten hyvä korjailemaan näitä tiedostoja verrattuna niin kuin joku tällainen näin tämmönen uudempi Windows. Tää on aika älykästä. Microsoft Windows 98, mutta se Second Edition oli kyllä, siinä ei niin paljon näitä ongelmia ollut, että onpa tosi veemäinen systeemi tämä Microsoft Scandisk tässä. Mä painelen Enteri, että se lähtee se pois. Siellä on vähän kaikkia tiedostoja. Nyt siellä on sit kyllä joku isompi virhe. Jos toi sama tulee, nyt mä katson, että onko se oikein. No niin, nyt se tuli valmis. Kuten huomaatte, niin joo. One or more files on drive sijaan stored incorrectly and are overwritten needs authors data. Fiksataan se. Siellä lukee, että fixed tarkoittaa pahaa ja toi ykkönen pitäisi. Siellä on kaksi sellaista ongelmaa siellä on. Katsotaan, mitä tapahtuu. Error loading kdi.exe. Kokeillaan vielä. Katsotaan vaikka dirrit. Täällä on vähän kaikkea. Setup on tosi hyvä. Erityisen tärkeä. Siitä painetaan sieltä Scandisk. Scandiski on nyt siinä. Tää on tällainen kunnon vituttaja tämä. Kyllä on kusetusta. Nyt me voidaan press any key to quit setup. Olisi nyt kiva päästä ulos ja painetaan vaikka control alt. Tää on muuten sitten jo viides video, mutta nyt on sitten 150 videota täynnä, että voisi se kiva tehdä semmonen projekti, että laitettais tommonen 98 ja 512 megaa muistia sitten, että se olisi ihan kiva juttu. Mut ehkä tää olisi sitten tässä ja tolla USB-liittimellä me nyt sitten ladataan videot, että on helppoa sitten. Ja ton saa tohon syrjään niinku tällättiin näin tohon kulmaan, sit mä alan ton lampun tosta pois, niin saa sen siihen paikalleen nätisti ja hyvin ja silleen. Ja voi välillä katsoa, että mitä videoa mä sinne lataan ja nimet niille ja silleen. Mutta terveisiä vaan kaikille tubettajille sieltä ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tähän ja
Moi moi!